Antoi nätisti käsitellä itteensä. Sitten rupesi leikkimään. Se leikki ei ollut semmoista, niin kuin itsekin sanoit, niin se ei ollut mitään kauhean innostunutta, mutta se lähti mukaan siihen leikkiin. Meni ja otti sen lelun sieltä. Ja samoin lähti testin ohjaajan kanssa leikkiin, kun testin ohjaaja houkutteli koiraa leikkimään. Se ei purru siihen leluun sillä lailla kiinni, että se olisi niinku pitänyt sitä oikein taistella kunnolla siitä lelusta vieraan ihmisen kanssa. Mutta veti välillä vastaan ja välillä pääski sitten vähän irti ja meni uudestaan ja otti. Että kiinnosti kyllä. Taka-ajossa se lähti molemmilla kerroilla sinne, eli tuossa vieheessä, niin sinne lelun perään tai esineen perään. Ja ekalla kerralla kävi vaan nuuskimassa sitä, tokalla kerralla se sitten otti sen suuhunsa siellä. Aktiviteetti tässä on siinä, kun sä seisot koiran kanssa kaikessa rauhassa sen 3 minuuttia. Koira on ihan rauhallinen tai yksittäisiä toimintoja, kävi vähän jotain ruohonkorsia maistelemassa ja sitten kävi kakalla siihen. Sitten oli toi etäleikki ja toi tyyppi, kun hiippaili tuolla 40 metrin päässä, niin se välillä katteli sitä, tai pääsääntöisesti katsoi, mutta välillä piti taukoja siinä, että se oli sen verran kaukana, että ei tietysti niin, kun ei ihan lähellä ole, ei ollut kauhean kiinnostaa. Ja sitten kun koira päästettiin vapaaksi, niin, ja se ihminen siellä puhui ensin ja sitten tuli esiin ja hillu siellä, niin ei sitä kiinnostunut lähteä katsoa, kuka siellä on. Ja se uteliaisuus ei riittänyt niin pitkälle lähteä. Sitten me ruvettiin yrittää pelotella koiraa. No ensin oli tuo haalari. Siinä se vähän sillä niin kyykkäsi tai noppaasi takajalkojansa, että ei lähtenyt mitään pakoon siitä eikä mitään. Et vähän oli sellainen niin epäileväinen, että mikähän toi on. Ja sitten kun oli mennyt siihen haalarin eteen, niin sitten tuli katsomaan, mikä siellä on. Ja sitten kun tehtiin niitä ohituksia, niin se ei ollut sitä kunnolla säikähtänyt edes, niin siellä ei sitten mitään pelkoa tai jäljelle jäävää pelkoa näkynyt. Ja sen sijaan kiinnostusta oli yhdellä kerralla sillä, että se rupesi haistelemaan sitä, että se kiinnosti edelleen vähän sen, että mikä se oikein oli. Sitten oli tuo räminälaite, siinä se teki semmoisen väistöliikkeen, mutta meni saman tien itse katsomaan, että mikä siellä oli. Ja kun teette niitä ohituksia, niin siinä ei taas ollut yhtään mitään. Se oli sen selvittänyt, niin se oli sen nollannut sitten ihan täysin. Aaveilla siinä se katteli välillä niitä, välillä se katteli ihan muualle ja mietiskeli varmaan, että mitähän on. Ja selkeästi käänsi päätä pois näin, että en halua edes tietää, että mitä tyyppejä ootte. Mutta sitten kun sä päästit koiran vapaaksi, olit mennyt itse sinne puoleen väliin, edennyt kohti sitä toista aavetta, niin sittenhän se meni itse tutkimaan sen ja totesi, että siellä on ihminen, ettei mitään. Sitten tuli se toinen leikki. Siinä se oli ihan samanlainen kuin se edellinenkin. Se lähtee siihen mukaan siihen leikkiin ja käy hakemaan sen lelun sieltä. Mutta ei ole mitenkään semmoista hyperinnokasta. Mutta siinä ei ollut muutosta tuohon ensimmäiseen leikkiin, eli me katsotaan aina eka ja tokan leikin välistä mahdollista eroa, koska se voi kertoa siitä, että jos koira on oikein pahasti tai kuormittunut, niin sit se ei enää jaksa eikä pysty leikkimään siinä vaiheessa ollenkaan. Ja laukauksissa siinä, kun sä aktiivisesti leikit sen kanssa, niin siinä se ei edes havaitse niitä laukauksia, se leikkiminen on kivempaa, mutta sitten siinä passiivisessa osiossa näkee, että se kuuli, että nyt tuli jostain joku paukaus. Et siinä lyhyesti, ja jos yhteen vetää, niin se ei ole mikään
sillain niin kuin ybersosiaalinen koira ihmisten kanssa, mutta antaa nätisti käsitellä, tervehtii ihmisiä ja on sillä ihan fiksusti käyttäytyy niissä tilanteissa. Kun me säikytellään sitä tuossa erilaisista, yritetään pelotella, säikytellä, niin sillä on kyllä sitä uteliaisuutta, että sen mieli tekee mennä tutustumaan siihen, mikä se on. Mutta me ei onnistuta sitä kunnolla oikeastaan missään säikyttelyä. Uhkaeleitä se ei osoita missään tilanteessa täällä. Ja niissä kerroilla, kun se vähän sen niin tuossa räminällä vähän väistää sitä ääntä, niin se palautuu kuitenkin siitä nopeasti. Että siitä ei jää mitään semmoista sille, että ai niin, tässä se ääni tuli, että nyt täytyy varoa, että se tulee uudestaan sieltä se ääni. Leikki ei ole ehkä se, millä sitä kannattaa palkata. En tiedä, miten kotioloissa se voi olla tietysti ihan eri asia, mutta että tässä ainakaan niin näyttää, että se ei ole niin. Ruoka on varmaan sitten justiin. Ja siinä ehkä lyhyesti. Oikein mitään niin kuin pahoja pelkoreaktioita tai pelkoa ei saatu esiin täällä. Ainoa oli se väistö tuossa ravinalla. Sellainen. Hyvä, että tulit. Vaikka niin epäilyä. Ei, näitä ei vähän avasi enemmän solmuja.